Hyvät kansalaiset, Matt Bellelli. Rouva presidentti tarvitsee teidän apua. Olen tehnyt aika paljon ruokaa niskalla ja rontille. Ja sitä on jäänyt yli, mutta se ei ole roskaruokaa. Mihin ihmeessä minä sitä laittaisin? Auttakaa presidentti Tarja Halosta. Arvoisa tasavallan presidentti, sen sijaan, että heitätte ylijäämäruuan pois, voitte laittaa sen pakkaseen. Käteviin kerta-annoksiin. Vai mitä? Ära! Ära! Tuo niitä folioita ja minitrippusseja. Pimeys on pop.